Rikun matkassa. Ja tässä Riku Rinne. Ja tämä Rikun matkassa jatkaa poikkeusolojen sarjaa Rikun ja Hilja Aaltosen matkassa. Se asettukaa taloksi. Miten voit tänään? Hyvin. Niin hyvin. Ei ole minkäänlaista kipukohtaa. Ei missään. Nukun niin, että kun hoitajat lähtee, niin on unissa ja pikkusen ennen kuin hoitaja tuntee, tulee niin mä herään. No niin. En tiedä yksä, mutta... Ja syön niin, että niin kuin hevonen. Oi että. Eikö ole ihanaa, kun tulee kevät? Meillä on kevät aika kaiken suurinta aika. Se kesä on jo niin kaikki valmista. Niin on, kyllä. Niin on. Eikä sitä ei ymmärrä, mistä sitä nauttaisi, kun kaikki on niin kaunista. Kevät on aina joka päivä erilainen. Tulee uutta. Lintuja tulee. Kyllä. Linnut on niin ihan ja voi. On. Sulle on laitettu oikein letit hiuksiin. Niin on. No eilen laitettu. Jaa. Me ollaan tässä nyt paljon rukoiltu ja huomattu, että tuntuu, että taistelu menee vaan rankemmaksi ja kovemmaksi. Se tulee laivojen kautta herätys. Se ei tule vain semmoisella iloisella halleluja huudolla. Nyt painetaan Jumalan kanssa, painetaan kyynelle laaksoa. Nyt käy ilman alla, meiltä loppuu happi. Kolkatan tuuli. Se ilman ala vähenee. Kuinka sitten jaksetaan? Tämän päivän nuoret. Ja olen ajatellut ne tuntevat niin vähän Raamattua. Vanha ajan lapset, meillä ei ollut kaikkia näytelmiä ja radioita ja televisioa. Me luettiin joka paikasta ja Raamattu oli meillä. Me luettiin se ihan lukemalla. Mutta tämän päivän nuorella ei ole tätä. Se lapsen usko menee, kelle sitä nyt enää onkaan tämän nuorella. Niin. Mutta minun aikaisella nuorella vielä oli koti, jossa oli Jumalan palvelukset ja iltarukoukset. Meille oli se tuttu, mutta tämän päivän nuorelle se on vieras. Meillä on niin hyvin kaikki, että me ei Jumalaa tarvitse. No. Nyt ollaan siellä kohdalla, että kukaan ei luota kehenkään. Eikä kukaan ei jaksa olla ilon tänä päivänä. Mutta semmoista uutta vastauskoon tullutta kansaa, sitä ei juuri näe tänä päivänä. Niin, että uusi sukupolvi syntyisi näkyjen maailmasta. Ja jatkaisi näkyjen maailmasta. Sitten ne kysy sitten taas vanhalta isolta kiitolta, että mitenkäs nyt mennä. Mm. Niin. Ei mennä riitelemään, mutta mennään tekemään työtä. Mutta kyllä me herätystä odotetaan koko sydämestä tähän maahan. Minulle sanottiin sitä jo joku vuosi. Minulle herätin eräänä yönä ja heräsin semmoiseen Jumalan tuuleen. En nähnyt mitään, enkä kuullut mitään, mutta vaikutus oli niin valtava, että mä tiesin, että enkeli on minun huoneessa. Ja minä vaan asetuin sitä hiljaa kuuntelemaan, mutta minä vaan sen sanoin, että sano korkea taivaallinen majesteetti kaikki, mitä sinulla on sanottava. Mä asetun mun kuulemaan, mutta niukka sananen se oli. Se olisi neuvo minua varoittanut erästä asiasta. Sellainen henkilökohtainen ojennus. Mutta kyllä minä odotan vielä herätystä. Ja missä Jumalan taivaan tulet puhaltaa, kirkka on kaunistettu kyyneleillä tänä päivänä. Tämän päivän ihmisen sydän on sama kuin ennen vanhaa. Kyllä. Ei yhtään muuttu. Kyllä. Se oli äsken. Meillä on 3 lasta. Meidän nuorimmainen tyttö soitti äsken ja sanoi, että kertokaa Hiljalle minulta terveisiä. Hyvät ihmiset, no kiitoksia.
Voi kiitoksia. Kertokaa rakkaat terveiset. Kertokaa, että mä tahtoisin nähdä. Täytyy tulla Emmin kanssa käymään. Joo, on. Hyvei. He tuntevat kaikki sinut. Meidän lapset tuntevat sinut hyvin. No. He ovat kuulleet sinun sanomaasi paljon ja arvostavat sinua paljon. Lapset. Kyllä, he arvostavat sinua todella paljon. Ja sitä, mitä sinä sydämeltäsi jaat. Ja ymmärtävät. Ymmärtävät, kyllä. No kiitos, Herra. Semmoinen mieli mulla on, kun mä yhtenäkin päivänä ajattelin, että ei kannata enää rukoilla herätyksen puolesta. Että näyttää niin kuin tämän päivän ihme, ei tarvitsekaan herätystä. Mutta samanaikaisesti, kun mä niin itse, minä itsekseen ajattelin näin, niin samanaikaisesti mä kun kuulin, että niin kuin koko olevan maailma olisi täytynyt sanoa, että ei mikään muu kannata, kun Jumalan valtakunnan työ tulevina päivinä on sellainen raju tulossa maailman yli, joka muskaa kaiken muun, mutta Kolkata säilyy. Kyllä. Jos minä joutuisin tähän tämmöiseen Jumalan valosuihkuun, niin minä pyytäisin sydämestäni, että saisin olla ihan hiljaa. Ja odottaa, ja ettei Jumala keskeyttäisi työtä, vaan että mä saisin nähdä, mikä siellä ohella kolkuttaa. Aamen. Mitä sieltä on tulossa. Aamen. Valmistaisin itseään ottamaan vastaan, että Jumala luottaisi ja voisi antaa, mitä hänen kädessään on, joka pitäisi tulla minun. Sitä pyytäisi. Mutta uutta herätystä minä odotan. Näyttäkö, miltä tahtoo vihollinen tekee kaikkeensa nyt, ettei se herätys tule. Pyhän hengen jälki on aina hiljainen ja pyhä ja koskettaa. Ei uskalla muuta kuin tukia suunsa ja itke. Meillä on semmoinen aika, että taivas varustaa meidät kaikella. Ja siellä on varaa. Ei koskaan tästä taivaan ajatella, että riittääkö täällä. Kyllä riittää, kun täällä valmistuu maaperä. Kyllä siellä sadetta löytyy. Ja odotan herätystä.